Täällä on joku ihan uusi homma käynnissä. Homma, joka olisi pitänyt tehdä jo vähän aiemmin. Homman nimi on homma niinkö. Mikähän tästä? Meneskö, että sanot vai etkö sano? Niin, joku portti juttuhan tästä tullut. Porttiteoria. Näin se on. Lähellä, mutta onko riittävän lähellä? Mitäpä se kestää nostaa? Jaa, aukasitko mulle tuo oven samalla kuin sillä puolella? Mikä vähän värimateriaalia lisää. Oon vähän kankata värjännyt jotain. Joo, tavallaan jotakin. Thanks. Kiitäpä se. Kiitäpä se. Pitääks tää siirtää tää kukko? Vähän tänne päin. Sehän lähtee kun heiluttelee. Siinä on vanne. Vannekko siellä alla? Ai. Ai. No senhän saa sitten uudestaan laitettua. Vähän rikkaruohoja kasvaa. Minkäs vanne se on? Tässä on painotettukin. Onko vai että se tärii? Tää on kato vormulla, enkä pä vannetta yhden pultin taktiikalla kiinni. Jaa. Yhden vähän paksumman pultin. Näkö on jää. Siinä on kyllä jo vähän niinku... On siinä vielä jokunen kuule on, nuppu. On sillä kukkakin. Nuppu ja kukka, mutta vähän on nuo rikkarahot päässyt vallalle. Kun tuo kappapikaa on saanut olla, mutta... Niin. Joo. Kinkki! Thank you.
tosissaan. Kato, tommoista savimaata on tuolla pohjalla. Otanko tarvitsee? Tuossahan tuo kivi on nähty. Eri kulumaan, mutta tuota... Eipä se haittaa. Vähän leveennyt. Ei se haittaa. Hui hitto, sinne vaan monttuu. Joku kivi sinne on. Semmonen isompi kivi, mutta ei tuossa. Joo, mutta miten iso on siellä, miksi siellä niinku hirmu iso? No kun tuota porttia levennän 30 senttiä. No miksi se pitää näin syvälle kaivaa? Sitä mietittiin. No, kyllähän se olisi hyvä, että se pystyssä pyssytte routa heiluttelee hirveästi. Tuotahan on heilutellut vaikka kuin paljon. Niin, no joo. Joku voisi tehdä vähemmän perusteellisen portin. Joku voisi tehdä valaamalla, mutta niin ei siihen ruveta. Niin. Nyt jos olisi murhamies, niin siihen olisi hyvä akka haavata. Vai mitä? Uh-huh. Portin alla. Onkohan me kattonut liikaa kaiken maailman ohjelmia. Olisikohan nähnyt. Tänne onkin Agatha Christien elokuva. Joo, oikeastaan ne vanhat kaiken parhaita. Niissä on tyyliä. On tuo kivi itse. En tiedä. Saattaa olla pienikin muhkura. Onko se vielä tiellä sitten? No siinä ja siinä. Ei ehkä ihan tossa. Ja tossa kävisi. Niin, ei tarvis irrota. Ja nää on tätä se on jänne harmata. Ja tommoista savea. Savi. Siellä on monenlaista aineita. Tommoista jännän ruskeatakin on. Vähän niinku ruosteja. Näätä! Elää haukuu! Se nyt. Ja se nyt kun se meni taas päälle haukku sille. Valopaettiko? Näätällä se aina jää päälle väliin. Ei osso kyllä. Ei lopettanut. Ei lopeta. Se kun innostuu. Sehän saattaa olla koirillekin etu. Niin. Voi päässä aavistuksen tänne, mutta ne näkyy niin näkevät tuonne vielä paremmin sitten vahtia. Joo. Miepä kevää se ompeli tuossa väliin. Tässähän näitä on jo näitä varjattuja juttuja. Joo, pitää vähän silitellä. Tämmösiä erikoisia housuja. Nää on näitä niinku näkee lahket on tuolla niin harmihousuja. Varjasin niihin erilaisia kuvioita ja joihinkin mekkoihin. Ja nyt olisi tarkoitus vähän tehdä lisää, mutta kankaaseen. Missähän mulla on? Mä mietin sitä yhtä kangasta. Oi hitto, että on kuuma. Villapäät ja kaikki. Mietin sitä yhtä kangasta siellä. Missähän se olisi? Se on kestettävä 90 pesu.
Se päräti tuolla alimmaisena. Tätähän ei mietitä. Tän kankaan värjäys meni pieleen. Tästä tuli liian pliisu. Eli tähän tehdään nyt vähän lisää juttua. Tämmöinen väriä. Ei se oikeastaan paljon enempää mahu, koska muuten siihen ei tule paljon sitä väriä. Siis olisi vielä kiva joku juttu. Olis mulla jotain typerän välistä. Muistan, että oli tuollainen siniharmaa. Joo. Tuo on pellava kankaa, voisin värjätä. Tästä on tarkoitus tehdä itselle useero tai joku, niin tää on niin tyhjä. Tyhjänpäiväisen värinen, se värjättää. Joo. Semmosta. No niin, tää. Tännekin pitäisi tulla puuhailemaan. Joo, täällähän on nyt ihan älyttömän viihtysää minun mielestä, kun minä saan siivottua tään. Ja nyt pitää varmaan jotain kivaa ruveta vähän tekemään täällä. Jotain luovaa. En hirveästi töitä kyllä, kun niitä nyt ei sille ole, mutta enkä tuon koiven kanssa oikein pysty hirveästi mitään tekemään. Minähän nyt jätin nuo hoitohommat kokonaan, että katsotaan nyt, miten tämä homma tästä etenee. Tästä ne tapahtuu. Pitäis kääntää äkkiä kamera. Siis täällä on ajettu jo vehkeet pois. Mä kävin 5 sekuntia tuolla olemassa. Kestääköhän nuo nyt nuo? Herran jeestas, tuntuu, että miten ne kestää nuo ruudut? Ei helvetti sentään. Tuleeko tuo osa niinku alas vai? Aika jännä. Aika jännä homma. Asento aika jännä. Tästähän tulee ihan erilainen. Niin, kun se on tuo yksi on aina. Auttaako se jotain sitä? Tuleeko siitä mukaan leveempi tälleen? Mm. Tulee siitä, niin kun se tuo ottaa tuo katto kiinni koneisiin. Okei. Okay. Vähän tuonemmas vielä mahtuu. Ei vähän tuonemmas, mutta tässä vielä
näin. Täällä on polttiaisia taas. Istelevät päätä. Oikaset sitä vai? Vähän oikein. Tää on kuulla kuin se jo kääntyy vähän. On se vielä vinossa. On solmittuja kankaita. Nyt sitten ne pyykkiin. Sillä värillä nyt on tarkoitus värjätä. Eli pannaan tästä se pussi tonne, tyhjennetään ja sitten semmonen noin 10 ruokalusikallista suoraan. Suoraan tänne, ihan vaan tänne rumpuun tyhjennetään se pussi. Tuonne se meni tuonne ylös. Noin. Sitten siellä on suolat. Noin. Joo, sitten se pestään. Semmoisessa 90 asteessa. 80-90 on tuohon pikkupakettiin. Sitten mitä on niitä toisia pesukonevärejä, mitkä on ihan vaan pesukonevärejä, niin ne voi pestä 40 taisi muuten ollakin. Joo, niin olikin. Mutta tää vaatii vähintään sen 80. Ja se on semmoinen parin tunnin ohjelma suurin piirtein. Katsotaan, kun se väri lähtee leviämään. Kohta nyt rupee sitten tapahtumaan. Nyt peilaa niin paljon tuolta, että se meni ihan mustaksi.
niin kuin näkyy. Peilaa niin paljon tuota. Se on jo ihan tumma. Nyt näkyy vähän paremmin tuo värikin tuosta. Siitä se alkaa tummua. Sillä välin kun mie laitoin pyykit värijäätymään, niin täällähän on tapahtunut hirveesti. Monttu on hävinnyt. Kuoppa on poissa. Kuoppa on poissa. Mitä se sinne hautas? No, sen mitä oli. Tarkoituskin. Mistä ei muuta kuin maa-ainesta ja nämä tolopat. Ja niin. Harun, mikä sinä oli sinne juurissa. Niinpä. Joo, oh. Lähdetäänkö kohta välillä koirat käyttämään vai? Miten vai mennä sitten tehdä tämän loppuun? Mä tänne aina tien valmistu. Niin, ja kun mä ajattelin, että ei kehtäisi ihan pimmelle joka kerta niitä, että... Siitäpäs tulee siisti. Vähän erilainen porttihomma. Nyt on sekin hyvä puoli, että katolta ei tipu lumi suoraan portin eteen. Tuolta. Koska siinä oli aina vähän semmonen ja saa vähän niskasyyryssä kävellä tiettynä aikana. Tuleeko lumeet päälle vai ei? Kiviä jäi tänne oksalle syvemmin. Niin. Piikit tuli katsomaan sieltä. Pii! No kylläpä on! Mitä se? Mitä se? Piipukka. Ai kutittaa päätä kun no. Polttia sit syö. Näitä kohta lähetään kohta. Meihän piti ottaa asiaa mainostaa, muistat sen? Sanohan siihen. Sehän tota... Sehän joku varmaan pongas tämmösen kuvaajan meidän videolla tässä. Sannan sanotta nyt näin etunimeltä ainakin. Hän teki semmoista dokumenttia meistä ja se dokumentti on nyt löytyy semmoisella kuin miljoona projektia. Ja YouTubelta ihan, käykähän vilkaisemassa, niin. Jos kiinnostaa. Niin ei projektia, vaan ei projektia. Projektia, R. Niin. Joo, taidettiin laittaakin joku kommenttikenttä siitä linkki. No, kaikki nyt... ei välttämättä huomannut sitä kommenttia. Ei, mutta... ei kaikki lue kommentteja, mutta minä nyt laitan vielä linkin siihen videon alla, kun on se selitys, tarkempi selitys, mihin mennään sitä nuolesta. Niin... Kyllä. Laitan sen linkin vielä siihen, niin... Saa käydä kahtomassa meidän elämää aika lailla vähän semmosena, mitä me ollaan. Ehkä se ei aina videolla edes tuukka sille esille. Niin. Kaikki meidän jutut. Vai ehkä aika pitkälti tullekin. Niin no. Mut eihän nää joka tapauksessa kokonaan meidän elämää kerro nämä videot, mitä te. No eihän ne voiskaan. Pitäis olla muuten kamera. Murto-osa. Kamera olkapäällä aina. Hyvää tulee. Se pääsi siitä tampaantuu, pitää sitä lisää maa. Sulla on kohta kuski tuolla. Sulla on kuskin mennessä. Pieni kuski. Piise on aina hommissa mukana. Tuossa on kiva kivi, kato tämmönen. Ihan pyöreä. Oho. Tuo läppä tulee tuohon kamera eteen, kun on tuolla... Laaja kulmalla tuo. Täältä kiviä vähän tuonne sivuun. Mie nyt oikein kamerakäänsä pysty auttamaan. Mutta tässä oikein olekaan nyt mitään. Tämähän on aika hyvällä mallilla. Eikä ollut taaskaan mikrofonikaan. En oikeastaan edes meidän nyt kuvata, kun sit huomasit siitä, että täällä tämmöstä, niin ajattelin, että kuvaanpahan tuo homma. Ai hitto, miten on näitä inhottavia. Yhä pörkille korvaan meni jo. Jumaliste.
kauheita nuo polttiaiset. Joo, eikä siinä kun... Tuohon väliin verkko sitten tuonne ja tämä porttikäpi tähän väliin. Ainakin pitäis käydä. Aavistuksen verran tuota loppaa tänne päin. Porttiin jatkoja. Siinähän se jatkokin on tehty. Kyllä. Sitten pitäisi periaatteessa tulla ihan hyvää väliä. Kyllä sitä pitäisi koneiden mahtua. Sehän se on se päätarkoitus. Onhan tuo hyvinkin leveämpi kuin entinen, kun tästä katsoo näin. Niin. On. Kun tuo entinen väli on tosi lyhyt, jos ajatellaan, että joku se on korkea kone. Se on jo sitten vielä tuo katon kulma tuossa, niin se vähän... Niin. Joo, mutta... Me lähdetään kävelyttämään koiria. Niinhän myöten. Lenkkiläiset. Ihana ruska on. On jo puonut lehtiä paljon. Heinäänkin on tullut ruska. Pillä häntä meni. Tintti. Just on jännä, kun on noita ruskeitakin ja piimeni kukkulan kuninkaaks. Niin kuin on ruskeita ja vihreitä ja keltaisia ja kaikkia eri sävyjä. Se näyttää niin hienolta. Katsotaan tuota lampea syksyssä. Syksynen lampi. Mitenkö se aina juoksee topi niin häntä pystyssä huvittavasti? On. Kissat on tosi nopeita. Ja tälleen jotkut kissat on kovia lenkkeilemään. Täällä muuten tuoksuu ihanalle. Syksylle. Lehet kahisee ja tuoksuu lehdet. Pii! Lampi on tyyli. On. Meillä voisi jonain päivänä käydä ajelemassa. Kato, kun hyppäs kalaa tuolla iso. Niin, jos huomenna kato, jos tyhjennettää se kalalampi tai se koirien uimalampi, siellä on ne kalat. Huomenna tuuaan sitten ne. Jos ne ahvenet on hengissä, niin tuuaan tänne. Kyllä me luulisin, että on. Onhan ne varmaan. Voidaan samalla ennustaa sitten tuo tulevan talven sää. Vai mitä? Sää ja mää. No. Lampi on siinä. Venekin on lehtiä täynnä. Tule. Aiku ihania punaisia näitä. Syksyssä on kaikki ihanat värit. Syksy on melkein ihanin väritykseltä. Onhan kevätkin ihana, mutta syksy on kuitenkin syksy. Pii, tulehan! Pii, se on semmonen uskollinen kissa. Se on aina meidän kanssa. Se on vähän kuin koirat.
Kyllä piikää pienestä koirasta. No, myöpä jatketaan matkaa. Siinäpä on vähän kangashommaa, mitä tuli. Tää on tämmönen kahdelta puolelta värjätty kangas. Siitä tulee kaksi vaatetta, luulisin. Sitten tässä on tää pellava kangas, vaalean sininen, mikä oli. Se on aika hassu. Ja siitä tulee kanssa yksi vaate. Mutta tästä tulee mulle. Tulisi niinku tästä poikki ja tähän niinku tulisi kaulusosat ja tää tulisi alas. Sille otetaan taitettuna sille. Semmoset kankaat on tehty siihen. Aika hassu, ihan kuin nauras. Tai jos ne olisi toisinpäin, niin olisi hapannaama ja silmät. Siellä on taas kuu. Kuu on vielä siellä. Joo, pitää laittaa kuivuriin nämä kankaat nyt. Ja sitten minä otan sieltä pois. Siellä on jotain vähän eri tavalla värjättyä. Siinä on sitten musta kangas, joka on värjätty silleen, että ensin on pantu kloriittia, sumutettu ja loiskittu. Ja sitten me vielä, kun se oli aika tylsän ruskeet nuo jäljet, niin värjäsin vielä semmoisella pinkillä. Pinkillä sitä vähän sen. Se on vähän niin kuin joku kartta tai alkuräjähdys. Kivempi ilma salamaa. Joo. Aika usein mie ajattelen tosiaan näissä värijutuissa ja näissä niin tämmösiä yöjuttuja, yötä ja metsää ja luontoa ja eläimiä, susia ja kaikkia muitakin eläimiä, kuutamoa, kaikkea mitä tuommoista niin kuin näkee luonnossa. Uima-altaassakin leheet jo täällä pyörii. Kylmä on vesi, voin sanoa. Mutta valot kajastaa nätisti. Jotenkin kivalta näyttää. Mut tämmöstä. Lauantaita. Taivas on videolla vähän tummempi, mitä se oikeastikaan on. Äsken kuului jotain ääniä tuolla, mutta ei kuulu enää. Kylämme pinnalla. Valot. Kajastelee. Eipä näykään lammen pinta, mutta valta näkyy. Hieno taivas. Inspiroiva. Yö on niin inspiroivaa aikaa. Puite oksat ei näy paljon. Ihan jaksa vielä kunnolla tulla.
pitäisikö lähteä saunaan. Huomenna jatkuu tuo homma varmaan ja se autaan tyhjennys ja kaikki. Kuvataan sitten mitä ehitään.